Jaha. Mikä keissi? Hei. Kerran Mikä keissi -podcastin parissa ja tällä kertaa emme ole yksi. Meillä on vieras täällä Janne, Yleisradion rotta, kyllä face reveali tapahtuu, ja uunituoreen Hehku-podcastin co-hosti. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mitäs me tänään jutellaan? Vähän jotain seksijuttuja, jos nyt on oikein ymmärtänyt. Seksi, jotain tuli silleen ihan kuin salaiselta. Tänään puhutaan seksijuttuja. Tämä on vähän tämmöinen jännittävä juttu. En mä tiedä, nyt nuorimmat katsojat saattaa vetää henkeä syvään. Kuuntelee korvat punaisena. Lähdetään nyt vaikka siitä. Kerro vähän, Hehku-niminen podcasti tosiaan kyseessä. Ja ihan just mitä viikko sitten suunnilleen tullut pihalle, niin mistä on kyse? 8-osainen niin kuin seksipodcasti. Areenas, Yle Kioskin tuote. Että käykää kaikki nyt, lataa se Areena-appi ja mette kuunteleen. Ja siinä on 8 jaksoa erilaista eri teemoilla seksiä ja seksuaalisuutta käsitteleviä. Me ollaan siinä mun avopuolison Malenan kanssa. Konsepti on lyhykäydyssä se, että me pannaan, sitten me nauhoitetaan podcasti siihen heti perään, että me saadaan se podin niin kuin fiilis on se, mikä seksin jälkeen on, kun on se seksihehku päällä. Niin se on tavallaan se meidän idis. Mutta siis niin kuin puhutaan laajemmin, että se ei, nyt, ei puhuta siitä just äsken harrastetusta seksistä, vaan niin kuin yleensä ottaen seksit ja seksuaalisuudet paljon laajemmin. Mulla tuli heti kyssäri tuosta mieleen. Mitä, jos on sellainen fiilis ennen podcastia teitä mieli? No nyt ei käynyt ihan niin, mutta siis, no hyvä kun kysyit, koska se oli jännää, että sitä ei ollut ihan varma, että jännittääkö tässä niin kuin tätä tulevaa seksiä, joka on aikataulutettu joka keskiviikolle niin kuin tämän 3 kuukauden aikana, jota tehtiin, vaan jännittääkö sitä siitä niin kuin jakson puhumista ja nauhoittamista. Mutta musta tuntui, että se, niin kuin se jännitys mikä oli, niin sitten se seksi kyllä niin kuin laukasi sen jännityksen pois, että se oli jotenkin paljon mukavampi ja helpompi äänittää niitä jaksoja. Mutta kyllä se siis, se vaati aikaa sitten taas, niinku, että ei se nyt ole se, että no niin, nyt mennään ja pannaan, vaan että sitten piti niinku, okei, nyt pitää unohtaa kaikki niinku palautekäsiksi tai kaikki se fiilis, mikä on tai joku muu, ja nyt pitäisi niinku keskittyä siihen seksiin. Että siis aikaa siinä meni yllättävän paljon, ylentyä aikaa. No sitä mä just mietin, että niin, äijä panee palkkalistoilla. Yleensä on jo, tähän menee teidän verorahat nussimiseen. Mä tarviin kans paycheckin hei tästä. No mulla ei paljon euroa kyllä tulisi täytyy sanoa. Ei, mutta pystyykö siihen seksiin sitten niinku menee niinku samalla fiiliksellä, jos täytyy niinku kellosta katsoa, että ok, kello 16 nyt täytyy panna. Niin onko siinä sama fiilistä kuin sitten siinä, että se ajautuisi niinku luonnollisesti siihen tilanteeseen? No varmasti ei, mutta sitten mun mielestä sitä pystyy työstään ehkä silti siihen tai että no riippuu vähän, että mikä on tietysti toki ne hetket, kun ajautuu niihin seksiin. Että jos tulee nyt joku kiihko molemmille ja suudellaan tosi paljon ja jotenkin, että nyt tästä menee ja tosi kivaa, niin ei se nyt semmoista ole. Että se on kyllä enemmän sellaista, että okei, että nyt niin kuin läppäri kiinni ja sitten pitää niin kuin olla lähellä tai jotain sellaista, niin kuin saada jotain sellaista. Ehkä se niin kuin menee semmoisen halailun kautta ja sitä kautta ja semmoisen läheisyyden kautta pääsee siihen seksiin. Joo. Me on siis yhdessä jaksossa me puhutaan niin kuin kinkeistä, mitä on, vähän niin kuin temppareista, kuinka kinky sä oot, tämän tyylisistä. Ja me ollaan yhdessä käyty tämmöinen shibari-kurssi, tämmöistä japanilaista sidontaa. Niin muutaman kerran oli semmoinen, että se teki hyvää, että sillä, että kuinka niin kuin pääsee rauhoittumaan siihen tilanteeseen, että jompikumpi sitoo toista. Niin sitten siinä tulee sellainen, että okei, että rauhoitutaan ja ollaan lähellä toisen kehoa ja semmoinen, saa sen intiimin tunnelman sitä kautta. Ja sitten siitä niin kuin no en tiedä, tarvitsetko sanoa, että edetä seksiä, että voihan senkin nähdä seksinä jo sen sitomisen, mutta niin kuin tavallaan edetä yhdyntää, jos sanotaan näin tylsillä termeillä. Joo. Siis mulla on vähän tylsä juttu, kun tai siis ei tämä juttu välttämättä ole tylsä, mutta se lopputulos oli. Mulla oli nuorempana, siis mulla mun ainoa niin kuin tämmöinen vähän oudompi juttu on aina ollut, että mä haluan sitoa jonkun. Ja se on niin kuin siis mun itseni koskemishetkissä ollut niin kuin nuorempana poikana aina lähellä. Ja sit kun mä pääsin kerran sen tekemään, niin ei se ollutkaan niin siistiä. Ja sit mulla on jäänyt tämmönen tyhjiö, että mulla ei ole mitään niin kuin semmoista enää, mitä mä haluaisin niin kuin koittaa. Tai ehkä jotain niin kuin alistamista tai jotain tämmöistä, mutta nekään ei ole niin iso juttu, kun mulla oli se sidonta. Ja sit kun se ei ollutkaan niin siistiä, niin mulla ei niin kuin, siis semmoinen tyhjä arpa käteen.
Mitä mä nyt teen? Jotain itse tutkiskelua varmaan ja ehkä pitää, ehkä mä niinku suosittelen, että lähtee kokeilemaan jotain, mikä nyt ei välttämättä tunnu, että se on se ykkösjuttu. Tai esimerkiksi toi sitominen ei ollut mulle, se ei mulle missään vaiheessa ole mikään ykkösjuttu kumminkaan päin. Ja mä ajattelin, että mä tykkäsin enemmän siitä, että olla sidottavana. Tai no ainakin niin kuin muut rotat voi kertoa, että mä tykkään tosi paljon, niin siis puuduttaa jotain osia. Mä tykkään niin kuin istua vaikka sillä jotenkin tällä ja näin, että mulla puutuu käsi. Ja sitten se kihelmöi, niin mä tykkään jotenkin siitä tosi paljon. Ja mä ajattelin, että se sitominen olisi sitä. Mutta ei se ole yhtään sitä, että siinä vältellään sitä, että ei tule mitään hermovaurioa tai tällaista. Että se on erilaista niin kuin kiinnipitoa. Mutta sitten kun mä käytin siellä kurssit, mä tajusin, että okei, mä tykkään yhtä lailla myös siinä olla, niin kuin, joka sitoo. Ja sehän on niin kuin, ainakin se, missä me oltiin, niin se on niin kuin, se on tosi paljon se on niin kuin läheistä, se on herkkää. Että se ei ole ehkä sitä bondakea, mitä ainakin mä oon niin kuin nuorena poikana tosi paljon kattonut kanssa. Niin kuin, että se ei ole sitä, että väännetään ääriasentoa ja sitten joku panee vitulujaa. Niin kuin, että tämmöistähän ei ole, anteeksi, panee tosi lujaa. Mutta niin kuin, että sehän niin kuin, ainakaan meillä se ei ollut sellaista. Ja se tapahtui niin kuin se kurssilla vaatteet päällä tai alusvaatteet päällä. Että siinä niin kuin, ei ollut sillai samanlaista. En mä tiedä, kyllä mä suosittelen, että niin kuin, no säkin oot varmaan paljon ollut internetissä, että sieltähän saa aika lailla niin kuin kans kaikenlaisia ideoita. Mikä voisi olla kivaa, kunhan se on niin kuin sovinnollista tai sovittuu partnerin kanssa, mitä tehdään ja kokeillaan. Niin ehkä sieltä voi löytyä jotain. Mulla kävi tossa mitä muutama viikko sitten semmonen vähän nolotilanne, että olin yhden nuoren naisen kanssa ja siinä olin sitten vähän niin kuin kaikki temput jo näyttänyt. Mm. Ja sitten olin, että tee jotain hullua. Ja sitten olin, että mä tein jo kaiken, mitä mä osaan. Sitten olin vaan, no, olisiko lähetyssaarnaaja? Mä jäin vähän niin kuin housut nilkuessa kiinni siitä. Että mä pelasin jo kaikki mun korttini tässä, että mitä mun nyt enää pitäisi tehdä. Pitäisi varmaan, siis kun mä en kato pornoa. Mm. Niin kuin, mulla on semmoinen pieni kansio kännykässä, missä on jotain erottissävytteisiä kuvia. Mutta niin kuin vanhaa kyllä on niin kuin Pornhubia, en ole avannut tyyliin teiniän jälkeen. Mm-hmm. Niin pitäisi varmaan tehdä pikku joku tämmöinen tutkimusmatka tonne pornon maailmaan, että löytäisi vähän jotain uusia temppuja. No, aika vaikea taas, siis tavallaan ehkä nyt tämä sun partneri oli ehkä niin kuin aika huono sanoa, että ei jotain hullua, koska jollekin joku hullu voi olla niin kuin turpaa vietäminen seksistä tai kuristaminen tai joku muu vaarallinen, että ehkä niin kuin, ehkä se mitä mä oon nyt oppinut on semmoinen, että seksistä olisi tosi hyvä jutella etukäteen. Tai että kun tämä podikin on saanut niin kuin alkuinspiraatiot siihen, että mä oon tämmöisessä Loserit, seksikasvatuskampanjassa, missä sä olit kanssa mukana sun omalla tube-kanavalla. Mm. Niin mä olin siellä, että niinku tekee se ideoimassa niitä sisältöjä, että mä en miten kasvona, mutta se niinku taustalla. Ja siellä tavallaan, että kun sanotaan yläasteikäiset pojille, että sä oot sit valmis seksiin, kun sä oot valmis puhun seksistä, niin en mä ikinä puhunut kenenkään kanssa joku baarista tai mistä vaan löytän, tai kenen kanssa vaan en mä ikinä käynyt mitään keskustelua niinku seksistä, että mitä tehdään, mistä tykkää. Paitsi tämän nykyisen kumppanin kanssa, kun oltiin korona-aikaa ja oltiin kävelyllä eikä halattu toisiaan. Ja sitten jotenkin sit niinku siinä puhuttiin, että mistä tykkää ja mistä ei ja kuinka paljon. Että ehkä sekin jotain, että ei jotain hullua olisi ollut paljon parempi, että se olisi käsitty etukäteen, että mitä hän haluaa ja mitä hän tykkää tai mitä hän toivoo. Ja oot sä valmis tekemään niitä asioita, haluat sä tehdä niitä asioita edes. Tai haluat sä miellyttää tehdä sen takia tai jotenkin, tai onko sulla jotain niitä omia juttuja, mitä haluaa tehdä. Ja käykö ne sille niin kuin sun kumppanille? Joo, ja mä koen myös, että tolla siis just mitä säkin sanoit, nois yhden illan jutulliset baarista ja tälleen, niin musta tuntuu, että niissä ei edes ehkä välttämättä ole jengillä tarkoitus se, että lähdetään niin kuin tekemään jotain erikoisempaa tai jotain, ihan mitä, niin kuin, mitä vaan tällaista, mikä ei kuulu siihen perinteiseen heittomerkeille yhdyntään. Että siinä ehkä haetaan vaan sitä, että molemmat saa sitä, mitä ne haluaa, että saa se hetken tyydytyksen ja läheisyyden ja sitten se on niin kuin siinä. Mm. Mutta kyllä mä todellakin suosittelen, jos sä harrastat seksiä sama ihmisen kanssa useampia kertoi, niin onhan se vähän tylsää, jos niin kuin se on aina vaan jotain yhdyntä ja se on siinä. Niin silleen, että en mä usko, että naiset varsinkaan saa ihan hirveästi irti siitä, että mies aina vaan haluaa penetroitua ja sit se on siinä. Että niin kuin mä oon just oman puolison kanssa puhunut noita juttuja niin kuin paljon ja ollaan tultu siihen tulokseen, että yhdyntä ei ole silleen kivaa, jos se on vaan sitä penetraatiokeskeistä. Että sehän on paljon kivaa, että siinä on kaikkea muutkin. Että on just niin kuin oraali, sit on käsi ja tollaista.
tollaista kaikkea erilaista vaihtoehtoa. Ja sit kun sä alat olemaan monta, esimerkiksi jos sä oot pitkässä parisuhteessa, sä oot monta vuotta sama ihmisen kanssa, niin silleen, että et, siinä on just toi, että mitä teilläkin, että ennen sitä podcastia pitää harrastaa seksiä, niin jos olisi vaikka 8 vuotta ollut yhdessä ja sitten tekee tollasen, niin kyllähän se on vähän, että se on ehkä vähän vaikea saada get going se tilanne. Mm. Että siihen tarvii vähän sellaisia niinku sytykkeitä ja siihen just ehkä itse lähtisi tuon itse tutkiskelun kautta, mitä säkin sanoit tuossa Aleksille. Että jos sä et itsekään tiedä, mitä sä haluut, niin ei se toinenkaan voi sitä tietää, tietyllä tavalla. Että kyllä sun pitäisi vähän silleen niinku kelaa, että no mitä mä haluin, mitä mä haluaisin kokeilla. Koska ei se ole kivaa kellekään se seksi, että vaan ollaan kuin jäniksiä ja sit se on siinä. Se on semmoista niinku jyystä. Niin, et vaan pannaa, et vaan pannaa ja se on siinä. Ja jos joku, kun aina kun mä kuulen näitä tarinoita, en mä ehkä enää nykyään nuorempan niitä kuuli friendiporukoissa tälleen, joo, mä panin ton muijan kai ja tälleen, joo, me pantiin joku 2 tuntia, niin silleen, että okei, okay, mitä teitte? Joo, mä vaan nussittiin. Okei, okay. Joo. Silleen, että se on vaan tosi yhdyntäkeskeistä. Mm. Tosi vaan sitä penetraatiokeskeistä, se miesten niinku ajatus siitä seksistä. Kyllä silloin aikansa ja paikkansa tommoselle niinku työstämiselle. Siis kyllä niinku semmoset seksit on silloin tällöin ihan jees, mutta niinku ehkä just semmoisen niinku tyyliin baaripanon kanssa. Niin voi olla semmoinen, että tässä nyt menee munapilluun, Mutta sitten jos niinku useammin on sen saman kumppanin kanssa, niin kyllä siihen täytyy saada mukaan vähän jotain niinku variaatio. Ja mulle esimerkiksi tosi tärkeä on toi ihan niinku hyväily. Niinku, ei välttämättä mikään niinku pimpsan niinku sormettaminen, vaan niinku toisen pitäminen niinku lähellä siinä. Niin se on mulle niinku tosi tärkeää. Ja läheisyys sytyttää paljon helpommin. Että silleen, kun sä oot kosketuksessa toisen kanssa. Ja niinku, just niin kuin säkin puhuit, että silleen, että koskee vaan siihen toiseen sitä halailua ja makoilua vaikka se toisen kanssa, niin siitä on paljon helpompi lähteä tekemään niin kuin aloitet puoli tai toisi, kun se vaan, että niin kuin istutaan jossain sohvalle, no niin, että nyt niin kuin voisi vähän. Niin silleen, että se on vähän Et en mä tiedä, että joo, miehethän on yleisesti tälleen, mikä tämä nyt on tällainen niin kuin olettamus, että miehet syttyy heti. Niin siis joo, varmaan suurin osa kyllä, mutta painotan just tätä, että jos sä oot pitkässä parisuhteessa, niin ei se aina kyllä miehilkään mene silleen, että heti vaan valmis. Ja sit mä oon kuullut niin kuin jonkun verran sitä, että sit parisuhteissa tapahtuu sitä, että se nainen rupeaa esimerkiksi vähän niin kuin syyttää sitä miestä siitä, että joo, että et sä enää haluu mua, että sä haluu mua, että sä et niin kuin halua panna. Kun miehetkin tarvii tietyllä tavalla sitä lempeä. Siis, joo. Tätä mä olisin just kysynyt Jannelta, että onko käynyt, tai no voin melkein vannoa, että on käynyt, mutta sillä lailla, että herran varapresidentti ei vaan niinku suostu toimimaan. Ai niin kuin mun ainoa osa. Niin, mun ainoa osa. On, ja siitä on yksi jakso kanssa. Mä kerron, on, kokonainen on. Jakso. Joo, tai no joo, se käsittelee sitä, ja se lähtee, että mä kerrotaan sen storin, kun näin käy. Ja joo, no kannattaa kuunnella se jakso, jos kiinnostaa, mutta siis on käynyt, ei olisi montaa vuotta aikaa ja oli se yllättävän kova niin kuin shokki itselle. Oli se, niin kuin, se oli kyllä semmoinen niin kuin lyönti vatsaa. Mä olin itse asiassa just eronnut niin kuin 7 vuoden parisuhteesta, missä oli käynyt vähän sen klassinen, että se seksi oli aika paljon vähemmän ja sitten on niin kuin vapaana ja tälläin, tai sinkkuna ja on sitten juhlat ja sitten sieltä löytyy tyyppi ja ihan sika niin kuin hieno tyyppi ja kaunis nainen ja kaikkea ja sieltä sitten tanssilattian kautta hänen kämpilleen näin ja ei tule mitään. Se oli ihan hirveä tunne, kun mä niinku muistan se, että niinku, et tekee mieli, tekee. Ja sit vähän semmoinen, niinku, että okei nyt ja sit ei vaan niinku millään nouse. Ja sit kun siitä alkaa ottaa paineita, niin se vaan pahentaa sitä tilannetta. Jep. Ja kyllä mäkin siis, niinku, kun mäkin lähdin googlettelemaan, että mikä Viagra ja mikä se yksi lääkepilleri, mikä mut tästä niinku pelastaa ja kaikkea. Ja sitten mä samaan aikaan himas jotenkin sillä, että no okei, että jos mä nyt katson pornoa, niin nyt se muna nousee. Että ei se ole fysiologinen ongelma mulla. Ei se niin kuin Viagra ratkaise sitä, jos se toimii muuten sillä lailla, niin kuin kuten pitää toimia tai kun haluaa toimia. Vaan että siinä on niin kuin ehkä semmoinen, että kuukausi sitten eronnut pitkästä parisuhteesta. Ja mä asuin vielä sen naisen kanssa yhdessä, niin kuin asuttiin, kun oltiin erottu. Ja että siellä oli tosi monta niin kuin erilaista vaikeustekijää tai sellaista, minkä takia niin kuin ehkä oli vähän sekaisin siinä tilanteessa, että miksi tämä ei nyt niin kuin toiminut. Oliko tämä uusi kumppani siis ensimmäinen sitten niin kuin joo. Suhteen? Joo. Varmaan paljon asioita niin kuin pään sisällä, mitä ei ole käsitellyt. Joo. Että siis seksihän ei oikeastaan ole niin kuin
seksi seksinä ei ole niinkään fyysinen, vaan enemmänkin niin kuin psyykkinen joo. asia. Et sä et voi harrastaa seksiä, jos sun ei tee yhtään mieli. Se on vaan niin kuin fakta. Että silloin sä et sitä harrasta, jos sun ei tee yhtään joo. mieli. Ja sit vaikka tossa mulla itse asiassa teki tosi paljon mieli, mutta silti oli niin kuin niitä kaikki jotain muut siellä takaraivossa, mikä oli sillä lailla niin kuin, että mulla niin kuin kaikki muut niin kuin tuntui fysiologisesti nyt tekee mieli, paitsi sit se muna. Ja sit taas tää, ei oltu keskusteltu mitään. Okei, se otti sen tosi hyvin ja oli sillä että hei, näin tapahtui ja kaikki ihan fine ja kaikkea tällaista, ei mitään. Mut ehkä niin kuin jälkikäteen niin kuin ajateltuna, niin tarvitseeko sen seksin loppuun sitten munaisiinsa? Ei. Et on mulla niin kuin 10 sormea ja niin kuin aika hyvä kieli tähän hommaan. Et mä niin kuin voisin tehdä, mä voisin nuolla sitä pimppiä, että se voisi olla ihan kivaa. Mm. Ehkä sitten siitä pääsisi jotenkin itsekin rentoutua, että okei, ei keskitytä muuhun. Tai jep. Niin. Että siinä vaikuttaa niin moni asia. Me puhutaan myös niin kuin semmoista niin kuin omasta kehosta ja miten se vaikuttaa, miten se, niin kuin, onko se jotain kehovihaa tai kehon kuva, miten ajattelee. Että mulla on ollut itsellä tosi vaikea, tosi paljon pitkään. Ja mä tajusin niin kuin tätä tehdessä, mä sanoisin jaksossakin, että se, että on epävarma omasta kehosta ja vaikka mahastaan, mitä mä oon ollut, niin se, että jos multa otetaan niin kuin suihin, niin sit mä näen se mun mahan koko ajan. Ja mun pitää olla tosi passiivisesti paikallaan ja sillä lailla, että mä oon tajunnut sen takia, että mä vaan tykkään siitä, mutta ehkä se johtuu siitä, että siihen tulee niin kuin paljon enemmän läsnä se. Sitten jos on 6-9, niin se on paljon mukavempaa. Sitten mä ajattelin, että katso mun mahaa, mä katson jotain muuta. Että se on paljon niin kuin, että et on niin kuin, niin, että kaikkihan siihen vaikuttaa. Että ei se ole vaan se, että nyt mennään ja pannaan nimenomaan ja nussitaan 2 tuntia. Että aika harvoin se menee niin. Mulla oli just, ei ole varmaan 2 viikkoa, kun kävi tämmönen aika klassinen tilanne. Olin tämmöisen nuoren naisen kanssa siinä, oli kämpillä ja siinä ei ollut semmoista niinku tunnelma, että tämä niinku tästä seksiin menisi, niin oltiin siirtymässä sänkyyn ja mä otin unilääkkeen. Syön siis unilääkkeitä. Mm. Ja ne on aika vahvaa tavaraa. Mm. Ja siinä kestää niinku joku 1,5 tuntia, että se vaikuttaa. Joku 20 minuuttia, 1,5 tuntia. Ja mentiin sitten sänkyyn. Ja sitten yhtäkkiä se alkoikin menee siihen suuntaan, että tässä pitäisi alkaa niinku panemaan. Ja ei mitään, homma lähti niinku ihan hyvin niinku liikkeelle. Mm. Mutta sitten siinä niinku kesken kaiken, niin se unilääke alkoi vaikuttaa. Ja varapresidentti sanoi, että joo, tämä homma oli tässä. Ja sitten mä olin siinä sillä lailla, että kauhean niinku kiima päällä. Mä voi nyt helvetti. Ja siitä tulee niinku se, että tämä ei ole sun vika. Niinku, tämä ei ole sen niinku kumppanin vika. Yep. Mä todellakin haluun sua, mutta niinku, sorry. Ja sitten se on niinku nolotilanne, mutta hän otti sen niinku tosi hyvin ja mä sanoinkin, että joo, että tämä johtuu nyt niinku tosta unilääkkeestä. Ja se on vaan, että joo, että ei mitään ja niinku sillai, otti niinku vähän niinku huumorilla sen niinku tilanteen. Ja sitten mäkin niinku itse rentouduin siitä, että joo, että oli pikemminkin vähän niinku hauska juttu eikä niinku nolo juttu. Joo. Toi on mun mielestä tärkeet, että puhuu niistä asioista, että se voi vaikuttaa, no ainakin sun itsetuntoa. Ja silleen, että tässä kävi vähän niin kuin tälleen, tiedätkö? Mutta se myös siinä voi käydä toi, että se niin kuin toinen osapuoli alkaa miettiä, että en mä ole tarpeeksi niin kuin hyvä tälle tai hyvän näköinen tai haluttava. Ja sit se vähän niin kuin romuttaa myös se sun kumppani itse tuntoo, kenen kanssa sä oot. Ja sit kun on tää Suomen, no en mä tiedä, onko tätä muualla maailmassa, mutta Suomessa ainakin puhumattomuus ja sen kulttuuri, että ei oteta tollaisia vaikeita asioita esille, koska mieluummin ollaan hiljaa, kun puhutaan vaikeista asioista. Jep. Niin. Sitten jos sä et puhu, etkä niin kuin käy läpi niin kuin noita tilanteita, niin siitä jää tosi helposti vaan sellainen fiilis, mikä sitten vaikuttaa sun niin kuin tulevaisuudessa samanlaisia kokemuksia tai seksiä. Ja sitten jos tollaisia kokemuksia on monta ja sä et ole puhunut ikin niistä, niin sehän silleen, se romuttaa sun itsetuntoa aika silleen kovaa, että voisin kuvitella. Ja on kuullut myös, että jengi selittää ihan häpeissä, et ikin usko, mitä mulla on että mulle kävi tälleen näin. Ja sitten ihan tiedät sä silleen paskan siitä, niin sitten mä vaan, että no ei voi mitään, että elämä jatkuu, et sä siihen kuollut kumminkaan. Nimenomaan, ja siis niin kuin, ja se on kumminkin normaalia, että kaikilla ihmisillä tulee jotain juttuja elämässä, että kaikki ei mene niin kuin haluta, että se keho ei toimi, ja niin kuin, että luultavasti jokaisella tulee se hetki, että näin se käy. Tai niin kuin, että se on niin kuin tosi suuri todennäköisyys, että niin kuin, että tavallaan, että pitäisi ehkä niin kuin olla sillä, että ei miettisi, että ei mulle käy, vaan voisi niin kuin miettiä etukäteen, että jos mulle käy, niin mitä mä teen. Jos mulle käy, niin miten se jatkuu tai mitä muut voi tehdä tai mikä on se, mitä niin kuin haluaa tehdä tai
että et se tule yllätyksenä, koska se kun se tuli yllätyksenä, niin sitten oli kyllä sillain niin kuin monttu auki siinä aika hiljaa ja sitten niin kuin katse menee sellaiseksi, että nyt mä en näe mitään muuta kuin tämän, joka ei nouse. Mä yritän kikkeleihin. Niin, siis sillain, että se ei ole mikään niin kuin miellyttävä tunne, että kun se niin kuin jos tainnut varautua jotenkin, en mä ajatellut, että mulle käy näin. Ja kyllä se käy, ja niin kuin kyllä sitä kannattaa melkein niin kuin odottaa, että jossain kohtaa se niin tulee tapahtumaan. Niin, ja varautuu. Niin mut mä komppaan kyllä että eihän se seksin tarvii loppua siihen. Niin. Vaikka se käy, että musta tuntuu, että no varsinkin heteroseksissä, niin tosi helposti se miehen ego ottaa se hitin, ja sit sä ajattelet vaan, se oli siinä. Mm. Tää oli tässä, koska miehet aika pitkälti ajattelee sitä, että se ei ole seksiä, jos siinä ei ole yhdyntää. Jep. Vaikka kaikki, niin kuin, mikä liittyy seksiin, just hyväilyä tällainen, niin kyllä mä ainakin itse koen sen, niin kuin, että se on seksiin. Silleen, että ihan tälleen vinkkinä, jos jollain heteromiehellä käy tällainen homma, niin siis jatkat sitä silleen, että sanot mikä tilanne, mutta niin kuin mä haluaisin sulle antaa vaikka hyvää oloa, hyvää fiilistä. No mitäs sit kaksi ääripäätä. Joko se, että tulee liian nopeasti, tai se, että ei tule lainkaan. Niin onks tämmösiä kokemuksia? No jos pitää valita ääripää, niin mulla on, että en tule lainkaan. Ja siis semmoista on käynyt. Mulla niinku, no lähtökohtaisesti, jos mulla on uusi, tai kun on ollut eri uusi seksikumppani, niin mä en ekalla kerralla tuu. Ja se on kans semmonen niinku, mä jotenkin tiedostan, että se on myös sellainen rentoutuminen ja semmoinen niin kuin irtipäästämisen vaikeus, mikä itsellä on. Niin sitten se menee niin kuin siihen, että se tuleminen on vaikeaa. Mä en sillä osaa kommentoida sen takia niin kuin omakohtaisesti siitä, että tulee liian aikaisin, mutta että sekin on ongelma. Ja tavallaan en tiedä, onko se sitten niin vähän niin kuin päinvastainen, että sitten niin kuin kiihottuu niin paljon, että sitten tulee liian niin kuin äkkiä tai nopeata. Mut jos näin käy, niin sitten taas voi käydä juomassa lasin vettä tai jotain mehua välissä ja sitten voi jatkaa lisää, jos haluaa lisää. Jos molemmat haluaa lisää sitä penetraatioseksiä, niin siis ainakin itsellä saan kyllä niin kuin munan uudestaan niin kuin pystyyn. Tai en tiedä, nyt on taas vaikea, kun ei voi sanoa kaikille, että tämä on näin fakta, mutta voi kokeilla ainakin. Tai pitää sitä taukoa ja sitten jatkaa tai sitten jatkaa jotain muuta. Että ei sen tarvitse niin kuin loppua siihen, että jos on niin kuin molemmilla hirveät halut ja tulee liian äkkiä. Tai liian äkkiä, mutta tulee nopeasti ja molemmilla jatkuisi sellainen fiilis, että voisi jatkaa. Niin sitten voi jatkaa, ettei sen tarvitse loppua siihen. Että ehkä, no vaikka sä et ole sitä pornoa katsonut, mutta mä olenkin tosi paljon katsonut niin kuin kaikenlaista pornoa, mutta sehän on se tietty kaava, mikä siellä tulee. Että on sitä niin kuin vähän suuseksi, sitten vähän penetraatio, nykyään myös aina vähän analiseksi ja sitten mies laukeaa ja hommat loppuu siihen. Niin mä jotenkin niin kuin ja just siinä puhumattomuudessa huomaa sen aina uusien seksikumppanien kanssa. Jotenkin, että silti se menee sitä samaa kaavaa. Samaa kaavaa mennään aina ja se on jotenkin tosi jännä, että siitä ei puhuta tai mietitä, että haluuks tällaista kaavaa vai ei. Ja onko tämä se, mitä haluaa vai ei. Se on sellainen tuttu ja turvallinen. Joo, se on se olettamus. Niin. Tai silleen, että se on normalisoitu siinä pornos, että se on silleen. Niin. En mä tiedä, olisiko se outoa silti, jos olisi joku ajolista, että nyt tehdään niinku tässä järjestyksessä minuuttimäärä, niin joo, olisi kyllä. Sekin ehkä vähän outo. Mutta jos siitä puhuu, niin siinä silleen aika helposti, ihan jos sulla on vaikka yksi juttu, mistä sä dikkaat, ja sillä sun kumppanilla on yksi juttu, niin sähän saat siitä jo niinku kaksi asiaa siihen sun seksiin. Mm. Ja sit sä lisäät vaikka jonkun asian siihen, mikä sulla on mielen päällä. Tai vaikka mistä molemmat dikkaa. Niin sit se sulla on kolme asiaa, mitä sä voit tehdä siis seksiä. Ja mä mietin siis, että vähän liittyy se, kun sä sanoit aiemmin siitä, että teit kaikki sun temput tavallaan, että tarvitseeko tehdä kaikki temput. Että mäkin tunnistan sitä, mä oon tosi paljon harrastanut sitä niin kuin performatiivista seksiä. Että mä tässä niin kuin, että nyt mä oon hyvä seksis. Yep. Mä panen hyvin ja nyt mä nuolen hyvin tai jotain. Ja sit kumminkin niin kuin saa vaan, että okei, että keskityks mä tähän seksiin vai keskitytäänkö niin kuin antaa itsestäni jotain kuvaa tosi hyvänä miehenä tai tosi hyvänä jonain niin kuin seksijäbänä, niin onko siinä niinku mitään pointtia, jos mä itse olen sillä niinku ihan muissa ajatuksissa jotenkin siinä samalla tai jotenkin teen sitä, mitä mä oletan, että joku haluaa, enkä sitä, mitä itse haluaa ja mitä toinen haluaa. Siis mulla on niinku monta kertaa, ei nyt läheskään aina, mutta varsinkin uusien kumppanien kanssa, niin on sellainen, että se vähän liian usein tuntuu semmoiselta suoritukselta, että no niin kuin sä sanoit, että nyt mä panen vitu hyvin ja sitten jos ja kun saa tämän kumppanin laukeamaan, niin sit niinku putoo semmoinen taakka harteilta, että okei, nyt on mun vuoro ja nyt mä saan niinku
tehdä mitä vittu, niin, anteeksi, tehdä niin kuin, mitä mä itse haluan tehdä. Niin se niin kuin, saa kumppani laukeamaan, niin sen jälkeen semmoinen niin kuin, joku ihmeellinen, että sen tila laskeutuu ja sillä lailla, että nyt tää seksi vasta alkaa. Joo, ja mä, siis musta tuntuu, että, niin kuin, että aika paljon, niin kuin, mä koen, että mulla oli varmaan tekijä, vaan niin kuin, luen tosta, että sellaista niin kuin, painetta olla hyvä ja painetta olla sellainen niin kuin, samaan aikaan, niin kuin, että on tosi monta sellaista niin kuin, roolimallia, mitä tungetaan, että sun pitää olla tämän tyylinen mies. Että pitää jotenkin pitää kiinni siitä, että mä oon niin kuin, hyvä seksissä, mutta myös niin kuin, että nimenomaan, että pitää niin kuin, tuottaa nautintoa toisille ja vähän niin kuin, sit siinä niin kuin, unohtaa sen omankin nautinnon, koska sitten taas niin kuin, historiassa on ollut vähän semmoinen tapa, että se miehen nautinto on ollut edellä ja se nyt on niin kuin, faktuaalisesti sillä niin kuin, että naiset on ollut alisteisemmassa asemassa, ne on saattanut olla niin kuin, omaisuutta jossain vaiheessa, niin silloin ei paljon kiinnostanut naisten nautintoa. Mm-hmm. Että nyt taas niin kuin, kiinnostaa, mutta samaan aikaan niin kuin, pitää olla se macho mies, mutta samaan aikaan pitää olla joku tietynlainen rakastaja. Niin kuin, tosi paljon samoja rooleja pitäisi pystyä täyttämään. Ja sitten jos miettii niitä, koko ajan niitä rooleja, niin sitten sä et mieti sitä seksiä tai sitä nautintoa, mitä mm-hmm. siinä on. Että ei pysty miettimään kaikkea niin kuin samaan aikaan. Plus sitten se, mitä sä sanoit, Jesse, että ei voi niin kuin puhua, koska ei kuulu Suomessa. Että sit ollaan myös vitu hiljaa, ja, anteeksi, ollaan hiljaa ja tiedetään kaikki ja niin kuin suoritetaan. Ja joo, siis ainakin tällaisen seura.fi-nettisivulehti mukaan. Niin ne on kirjoittanut 4.7.2021 jonkun tällaisen artikkelin, missä lukee, että naisen orgasmi ei ole itsestäänselvyys, sillä jopa 60-70% naisista on tyytymättömiä orgasmeihinsa. Niin silleen, että mitä mä voin kuvitella, että normaali heteromies ajattelee, on niin, että kyllä se laukee, jos mä nussin tarpeeksi kovaa. Mutta siis ei nainen laukea tolle. Pääsääntöisesti ei nainen laukea tolle. Siis joo, voi harvemmin. Niin, tosi harvoin. Tosi harvoin, että niinku naiset, kenen kanssa mä oon ollut, niin ootas, yksi on lauennut yhdynnässä. Siis niin kuin silleen, että pysty laukeaa yhdynnässä. Ja muut on pystynyt joko laukeaa silleen suuseksis tai että on hieronut. Ja sitten on ollut muutama, jotka ei ollut ikinä niin kuin saanut orgasmia. Ei ollut pystynyt saamaan ikinä orgasmia ja ne ei tiennyt, miltä se tuntuu. Niin silleen, että jos olet heteronainen ja et ole ikinä saanut orgasmia, niin et ole yksin. Mm-hmm. Että niin kuin on paljon ihmisiä, jotka ei ole kokenut sitä. Ja silleen, että tuossa seuralehes... Mulla tuli niin huono juttu, että en voi sanoa edes. Rehellisesti. Siis tuossa seuralehes luki tälleen näin, että naisen orgasmi opetellaan itsetyydytyksen avulla. Niin silleen, kun sä rupeat kelaa, että kyllähän tietyllä tavalla myös miehen orgasmi. Että en mä usko, että hirveän moni mies on harrastanut ekaa kertaa seksiä ja saanut silloin ekan orgasminsa. Tiedättekö, mitä meinaa? Mm-hmm. Että siis kyllä mä ainakin muistan, että mä ekaa kertaa itse tyydytin joskus ehkä, mitä, just kun teinikä alkoi 13, mitä mä sanoisin. Joo, mulla tuli 12 varmaan. Niin, no 12-13, 12-15 sanotaan, että pojat varmaan ekaa kertaa vähän sille alkaa tutkia itteensä, you know, vähän sille enemmän. Niin, että en mä usko, että hirveän moni sit harrastaa kumminkaan seksiä 12-vuotiaan, tiedätkö? Siis mä muistan. Siis ei kukaan ollut kertonut mulle. Ei kukaan ole ollut kertonut mulle, että tällä ei voi tehdä. Joo, ei kukaan kertonut mulle. Sitten kun ensimmäisen kerran aili lapaa, niin mä olin sillä lailla, että mä löysin padallisen kultaa saatana. Mä muistan sama, dopamiinit vaan vapautuu aivoista. Siis tästä täytyy kertoa kavereille, niin kukaan ei tule uskoa tätä juttua. Tiesittekö te, että menette himaa ja vedätte vaan tälleen näin tarpeeksi kauan, niin teidän aivot räjähtää. Siis se oli uskomaton kokemus. Miehetkin tietyllä tavalla niin kuin mun mielestä harjoittelee orgasmia ennen kuin ne on valmiit saamaan sen seksis. Mm. En mä tiedä, pitääkö tämä paikkaansa, mutta enpä ikinä tavannut ketään miestä, joka olisi eka harrastanut seksiä ja sit aloittanut itse tyydyttää. No ei, kyllä aika legenda äijä saa olla. Jos ensimmäisen kerran laukeet vasta seksissä, niin se on kyllä, kuulostaa kyllä kalajutulta. Mutta sit niin kun kuvittelee esimerkiksi tyttöjä, nuoria naisia, niin silleen, että jos sulla on vaikka perheessä sisaruksia ja tälleen, niin ja mitä on naisten kanssa puhunut, niin naiset tarvii silleen tietyllä tavalla enemmän sitä rauhaa ja yksityisyyttä siihen, että se tilanne on intiimimpi. Ja me taas voidaan mennä istua paskalle ja vetää käteen loppupeleissä. Niin silleen, että naiset ei ehkä ainakaan kaikki pysty saavuttaa orgasmia esim. Tolleen. Niin kyllä siinä joutuu kynkkinä vähän duunia tekemään. Kynkkinä täytyy palaa ja joo, siis kyllä mä sanoin, joku Beethoven soi taustalla. Jep, jep. Niin no. Silleen, että kyllä siinä vähän duunia joutuu
joutuu niin sanotusti tekee enemmän naiset sen orgasmin saavuttaakseen. Ja musta tuntuu, että moni heteromies unohtaa sen sit seksissä. Vaan just niin kuin mä sanoin tuossa alussa, että ajattelee, että jos mä vaan nyt nussin tarpeeksi, niin kyllä tää muija laukee. Ja se on mun mielestä vähän sellainen, että ei se kyllä bro mee ihan tolleen, you know? Niin, se mitä mä oon ymmärtänyt tai podcastin co-hostia tämän avopuolison Malenan kautta, että ilmeisesti tosi monet niin kuin naiset tai tytöt löytää sen suihkun, että se suihkun laittaminen, että se tuottaa sitä mielihyvää, että se on niin kuin aika, että se miettii joku päivä sitä, että miten voi olla, että kaikki tietää sen niin kuin naisista, että tämä on se juttu. Mä oon kuullut saman jutun. Mä oon kuullut ihan saman jutun, että yksi kumppani kertoi, että eka kerta, milloin se löysi orgasmi, oli se, että se oli kuullut, että kaveri oli niin kuin kertoi jossain, että oli laittanut niin kuin suihkun alapäähän ja sitten se tuntui niin hyvältä ja sitten se vaan laukesi. Ja se on taas sellainen niin kuin rauhallinen yksityinen paikka aika monelle se suihku, että sitten pääsee ovilukkoon, jos on niin kuin, no hänelläkin on 3 sisarusta, mulla on 3 sisarusta, ne on niin kuin isoista perheistä ja niin kuin, että paljon hulinaa koko ajan, niin, että kyllä sitä niin kuin löytää, ehkä itse on löytänyt sen vessan ja se on paljon nopeampaa sillain niin kuin siellä runkkailla meneen, mutta ehkä niin kuin riippuu vähän. Mä mietin tuota sun seuran tilastoa, että mä oon kanssa nähnyt niin kuin tilastoja siitä, että toi tavallaan toi orgasmi, sitä sanotaan orgasmikäpiksi, että naiset, jotka on suhteessa naisten kanssa, niin saa noin niin kuin 90% jotain. Mä heitän nyt vähän hatusta, mä en muista tarkkoja lukuja, eikä mä osaa googlettaa nyt tässä, mutta ne saa kyllä orgasmeja, niin kuin naiset, jotka on naisten kanssa suhteissa. Enemmän. Niin, ja että ainoa on sitten, että naiset, jotka on miesten kanssa niin kuin heterosuhteissa, niin siellä miehet saa sitä 90% orgasmeja, ja siellä naiset tippuu sen 60-70%. Ja se on ehkä tavallaan semmoinen, se ei ole miesten vika, se ei ole meidän vika. Se on ehkä enemmän tällaisen normin vika, ja just tämän, mistä me on puhuttu, että on tämmöinen kaavamainen seksi, ei jutella seksistä, tehdään jotain muuta tai tyydetään jotain muita juttuja seksillä. Ja mä mietin sitä, kun puhuttiin aiemmin yhden yön jutuista, tai sitä baaripano tai mikä tämmöinen. Niin ehkä mä jossain vaiheessa itsekin tajusin, että okei, että ei se seksi ole siinä mulle yhtään tärkeää, vaan se, että semmoinen niin kuin eron jälkeen semmoinen validointi, että mä kelpaan, joku haluaa mua niin paljon. Joo, se just ja tavallaan, että sit kun ollaan se kämpille päästy, niin siinä on jo tavallaan, niin kuin, että se tuli jo se niin kuin, tämä mappi voitettiin. Ja sit, niin kuin, sit on sen jälkeen vähän sellainen, että okei, että no, sekin kivaa, mutta sitten tulee niinku yhtäkkiä niitä vaikeuskertoimia sit siihen niinku seksiin, jos siitä ei puhuta. Tai vaikka puhuttaa, sitten voisi tulla vaikeaa. Mä niinku sitä sanon, että ei se nyt niinku mitään kaikkea ratkaise, mutta tosi paljon se helpottaa. Joo, mä oon siis huomannut myös sen, että ne niinku miehet, jotka kauheasti jotenkin yrittää validoida itteensä ja omaa sellaista egoa sillä, että mä panen paljon tai mä saan paljon tai niin se on yleensä vaan siitä, että sä oot silleen vähän epävarma itsestäsi ja sä haluat sellaisen hyväksynnän muilta, että kai mä riitän, kai mä oon tarpeeksi. Koska se on ihan se sanonta, että ne, kenellä on isoin se ääni ja ketkä huutaa eniten, niin ne yleensä pelkää kans silleen eniten oikeasti sisällään. Niin tietyllä tavalla toi pätee niin kuin just heteromiehiä tollaisissa seksijutuissa, että jos sun pitää aina ruokkia sitä sun omaa ego, että siis sehän on oikeastaan just ego-juttu kans. Että jos sun pitää aina ruokkia sitä sun omaa egoa sille, että joo, että mä saan ja lailla. Varmaan monet nuoret pojat tekee, tai niin kuin nuoret pojat, nuoremmat miehet, teini-ikäiset tekee just sitä, että puhuu kauheasti, joo, mä sain tolta ja tolta ja tonkaa tehtiin tätä. Niin silleen, että sehän on tuollaista validointia, että sä näytät muille, että mä oon tarpeeksi hyvä, että muut myös hyväksyy mut. Look at me, I'm special meiningille, että mä riitän kyllä, että hei, että kai te ootte mun frendejä. Sellaista niin kuin ihmeellistä meininkiä. Ja se on normi juttu. Tiedätkö, muistatko, kun me oltiin yläasteen? Joo, siis niinku mä olin ihan eri yläasteen, muistatko, kun mutta siis muistatko, kun me oltiin yläasteen? Varmaan ihan samoja kokemuksia. Jäbät aina puhu noit juttui. Näin nyt aikuisiällä, niin ainakin mun ystäväpiirissä, niin toi pillun saamisella leijuminen, niin se on kyllä jäänyt niinku pois. Et se oli vähän niitä niinku Jonne-ajan juttuja. Tai no, kyllähän me nyt niinku jätkien kanssa pillujuttuja puhutaan, mutta ei se ole semmoista, että kattokaas näitä tykkejä, niin ei se ole niinku sellaista. Se on lapsellista, suoraan sanottuna, se on vaan lapsellista. Ja silleen, että sit mä kuulin kans niitä, että jengi oli just jotain, että joku seurusteli vaikka jonkun eksän kanssa, niin se oli, mä panin sun muijaa. Okei, high five, tiedätkö? Nyt on mun vuoro. Onneksi olkoon. Oli sun vuoro, nyt on mun. Anna mä ajan tämän laitteen meiningillä. Tuo oli vähän tollanen heitto, mutta joo. Niin se on vähän sellainen, että onko sun ego noin fragile? Mikä on fragile? Hauras. Onko sun ego noin hauras, että sulla ei ole mitään muuta niin kuin
kuin se, että mä oon pannut tota. Okei, okay, good for you. Niin kuin, whoopty fucking do. Jep, niin. Se on mun mielestä vähän sellaista, sellaista ihmemeeninkiä kanssa. Mut. Noi on ne normit, mihin meidät ollaan kasvatettu. Ja mä haluan sanoa vielä tuosta itsetyydytyksestä, että sitä pitäisi tietyllä tavalla käsitellä tuolla niin kuin koulussa. Mm. Mitä se on, miten sitä tehdään, miten sitä voi tehdä rauhassa yksityisesti. Vähän ehkä sellaisia vinkkejä antaa, koska vanhemmat ehkä tietyllä tavalla vähän liikaa suojelee niiden lapsia. Tollaiselta, joo mä ymmärrän, lapsen mieli on hauras, mutta se lapsi tulee harrastamaan seksiä kyllä elämänsä aikana hyvin todennäköisesti, niin mitä sit kun se on ihan kädetön? Mm. Mitä sit kun se ei osaa yhtään mitään, niin silleen, että onko se sille parempi vai se, että se tietää jo asiasta jotain ennen kuin se menee siihen ekaa seksikertaa? Mm. En mä tiennyt seksistä mitään ennen mun ekaa seksikertaa. En mitään. Mä osasin laittaa kondomi. Niin, no joo, se olisi. Mä oikein harjoittelin ja suosittelen teillekin, jotka ei ole vielä sitä koittanut, niin suosittelen harjoittelemaan kondomin käyttöä. Joo, ilman muuta. Ja siis, että pitää niinku ostaa vähän erilaisia, että löytyy sitten se oikeasti itselle mukava ja hyvä. Että se ei ole liian tiukka eikä liian löysä tai muuten epämukava. Että sitten se voi myös, siis se on myös sellainen, mikä voi tappaa fiiliksi, että sitten kyllä niinku mieheltä, että sä oot sillä lailla just niinku menossa, että tässä on nyt hyvä meininki. Ja jes, nyt me saadaan tätä penetraatioseksiä, nyt menee munapillu, uhuu. Ja sitten niinku Sitten se meneekin siihen kortsun kanssa räpläämiseen. Mm. Se, on kas, se voi olla niinku sellainen, mikä yhtäkkiä. Ja se tappaa ihan sekunneissa. Joo, sitä, että sitten sä oot niinku, taas on putkikatseessa ja niinku, nypräilet tällainen. Ja sitten sä oot miettiä, että ei vittu, tämä ei toimi tai jotain. Mm. Niinku, et se on oikeastaan tosi hyvä vinkki, että sitä harjoittelee etukäteen. Ja aina, niin kuin mä en pysty tarpeeksi painottaa tätä, mutta siis käyttäkää kumia. Mm. Käyttäkää sitä kumia, että mä tiedän, että se ei ole niin sellainen houkutteleva vaihtoehto. Mm. Mut mieti tätä, 18 vuotta elatusmaksui plus mahdollisesti, niin kuin se on joku 80 tonnia. Niin, no nykyään joo, ja sit plus seksitauti, niin, tai sukupuolitauti, niin mitä 5-20 minuutin hyvästä olosta, niin ei ole ehkä ihan worth it. No, mut onhan siinä vielä se hyvä olo sit jälkikäteen, kun sä oot flexaa kaverille, että mähän sain. Sit sulla todista 9 kuukauden päästä siitä. Jep. Mutta kävelevä todiste siitä, että sain pillua. Et onks toi sellainen asia, mitä sä haluut joskus teini-ikäisen varsinkin niin kuin tehdä? Kyllä niin kuin aikuisetkin tekee jo, et ei harrasta seksiä kuminkaan, mutta kyllä mä aina koen molempien vastuuks, myös sen naisen vastuuks sanoa siitä. Mulla oli yhden kerran sellainen tapaus, että ei löytynyt mistään kumia ja sit oltiin molemmat vähän humalas ja sit oli silleen, että no pitäskö vaan, ja sit se mimmi oli vaan, että ei. Sitten ei ihan oikea päätös. Sitten ei oo. Ja sitten löytyi kyllä se kumi. Ja sitten mulla kävi sellainen juttu, että oli tosi vaikea niinku tulla, koska oli niin päihtyneenä. Ja sitten se kumi siihen lisäksi, niin silleen, että mullakin oli se, että tekee mieli tosi paljon, mutta ei vaan niinku, ei lähe. Ei lähe. Mutta loppujen lopuksi joo, tuli, mutta siinä kesti niinku oikeasti tosi kauan. Ja se vähän alkoi menee se fiilis siitä seksistä, koska se oli vaan niin yhdyntää koko ajan. Niin. Kyllä noit sattuu ihan kaikille. Mm. Miten sä lähestyt naista? Onko sulla jotain kikkoja? Ei. On kyllä mitään kikkoja. Ei. No nykyiseen tämän mun podcast host kautta avopuolisoon, niin slidasin DM:iin. Oho. Klassikko. Mikä oli moi, mitä kuuluu? Ei. Ei ihan niin. Mä olen käynyt seuraa häntä aiemmin. Hän on kanssa Ylellä töissä ollut. Joo. Ja teki Extremellä, eli ruotsinkielisellä puolella podcastia. Oli just aloittaisi tekemään niinku, semmoista niinku, tavallaan seksiaista podcastia myös, mutta vähän sellaista niinku, informatiivisempaista klassista studios jutellaan seksistä tyylistä. Ja sitten se oli vaan laittanut sinne IGC, että onko kellä mitään hyviä vinkkejä, mikä on hyvä tai hieno tapa esitellä vieraat tai joku tällainen. Ja sitten mä siihen slaidaan, että okei, että mä kuuntelen siitä tekkipodcasteja ja tällä, että seriaali siinä klassikopodissa, että siinä niinku yleensä tulee pieni pätkä ääntä ja sitten esitellään kuka tämä on ja kaikkea tällaisia. Mutta ehkä mun vinkki on tämä, että jos sä oot kiinnostunut tyypistä, jos teillä on samoja kiinnostuksen aiheita, niin jutelkaa niistä. Tai että jos haluaa lähestyä, niin mä lähestyisin niinku sillain, niinku ihmistä lähestytään, eikä niinku jotain seksiä lähestyä. Tavallaan ei mennä sillä, että hei,
haluatko munaa? Niin vastasit ei, aika usein varmaan. Niin tämä, mä en ole ikinä kuullut, että, se, että hei, haluatko munaa, että se jotenkin toimisi. Siis niin kuin, no tuossa tuli mieleen väkisinkin dickpikit, niin onko kukaan tässä maailmassa saanut pillua lähettämällä dickpikin? Siis, en usko. Siis, harva. Niin, voiko se toimia? Niin kuin siis, jos sä slaidaat joku DM-kullikuvan kanssa, niin onko kukaan ikinä saanut sille? Siis se kuulostaa jotenkin niin absurdilta. Mä oon elämässäni lähettänyt yhden dickpikin, yhden ainoan. Ja se oli siis semmoinen tilanne, meillä oli vähän semmoista tuhmaa puhetta yhden nuoren naisen kanssa. Ja hän lähetti mulle itsestään niinku kuvia. Mm. Ja mä olin sillä että no kai mäkin sit lähetän takas. Ja sit se meni niinku oudoksi, oli sillä että en mä oikein, en mä niinku pyytänyt tätä. Ja sit mä olin sillä että no... Mä luulin, että sä haluit. I was just horny. Niin, mä luulin, että tällaisen kuuluu mennä. Ja sit myöhemmin, kun nähtiin, me naurettiin niin sillä jutulle. Ja se oli niin yksi ainoa dickpikki ja toivottavasti se ei tallentanut sitä. Mm. Ja vie täältä alakautta, että naama näkyy. No ei kai. Ei kai. Miten mä lähestyisin naista? En ole kyllä niin moneen vuoteen, kun on ollut parisuhteessa, niin ei ole oikeastaan tarvinnut lähestyä, mut varmaan jollain omaperäisellä jutulla, varsinkin jos on niinku netin välityksellä, nyt korona-aikaan varsinkin, niin sellaisella omaperäisellä jutulla, eikä mikään, jos tällä niinku tyypillä on vaikka joku hyvännäköinen kuva, tiedätkö, IG My Stories jossain, niin vastaa siihen jonkun liekkiemoon ja mun mielestä se on aika väsynyt. You know, vähän, se on vähän sellaista, come on, tiedätkö? Etkö parempaa keksinyt? Joo, ja sit se, että et menee tykkään niistä kuvista ja sit seuraa. Ja silleen, että hey look, I'm here. Ja sit vähän niinku tulee sieltä puun takaa, että sä nähdään se meemi, kun se jäävä tulee sieltä puun takaa. Vähän niinku heittää, tiedätkö, pallon siinä toiseen päätyyn, että tulisipa toi puhua mulle. Jep. Et kannattaa siis rohkeasti vaan lähestyä, tiputtaa se oma ego. Taas painotan sitä egoa, mutta tiputtaa se oma ego ja heittää joku hauska juttu. Niin kuin lähtökohtaisesti naiset, varsinkin nyt jos puhutaan heteropuolen lähestymisestä, niin naiset tykkää kyllä silleen huumorista ja hauskoista jäbistä. Ei sun välttämättä tarvii olla se kedon komein kukka, kunhan sä oot hauska. Jos sä saat sen mimmin nauraa, niin se on jo voitto. Joo, se on voitto, että sit sä pystyt lähteä niin kuin sillä... etenee sillä niin kuin henkisellä tasolla. Ja kyllä, mitä me ollaan mun puolisonkaan puhuttu, niin se henkinen taso on paljon tärkeämpää kuin se fyysinen taso. Jos sitä henkistä yhteyttä ei ole, niin on tosi vaikea ylläpitää mitään seksielämää, jos sä et vaan niin kuin connectaa sen toisen kanssa. Et joo, pari kertaa kyllä se menee siinä kiimassa, mutta sit jos haluut vähän ehkä jotain enemmän tai haluut sen kanssa viedä sitä asiaa tai juttu eteenpäin, niin se on mun mielestä ehkä vaan tosi vaikea, jos ei ole mitään sellaista yhteistä sit kemiaa siinä henkisellä tasolla. Ja siis, niin kuin Jannikin tuossa vähän meinasi, niin kun sä lähestyt tätä niin kuin ihmistä, potentiaalista tyyppiä, niin lähesty ihmistä, äläkä pillua. Mm. Niin se, siinä on niin kuin jo selkeä ero, että älä niin kuin mene sillä niin kuin takki auki, että mä panen sua. Tai no ehkä kai sekin jollekin on joskus toiminut, mutta harvemmin. Joo, siis mä oon kans kattonut, että aika moni nainen on puhunut tästä jutusta ja näyttänyt ihan screenshotteja niiden IG-maistoreissa. Jotkut siis naisvaikuttajat, että joku mies tulee tosi silleen limasel tyylillä iskeä jossain IG-DMissä, oot superkuuma tai jotain siis tällaisia juttuja. Ja sitten tämä nainen vastaa vaan jotain hymiön tai jotain ja sitten mies jatkaa, joo lähetkö kahville, että ei kiitos. Nainen vastaa, sitten sieltä tulee vitun ämmä. Mm. Joo. Silleen, ei mitään, good for you, man. Ja hienosti silleen, hoidettu. Varmasti saat niinku paljon naisseuraa tällä sun käytöksellä. Niin silleen, että oo kohtelias aina. Ihan sama mikä tilanne, jos sä oot kohtelias, sä et voi vaan häviä. Oo kohtelias, vaikka joku mimmi on, että okei, ei kiitos, oo vaan, okei, hei, oli kiva jutella sunkaa. Ja jos sun mieli joskus muuttuu, niin tuu laittaa viestiä, että olisi kiva pysyä niinku yhteyksissä. Mm. Joku tällainen, niin paljon todennäköisemmin sä rakennat tulevaisuudessa ehkä jonkinnäköisen suhteen. Esimerkiksi vaikka joku puhesuhteen, sä näet jonkun kadulla, sä moikkaat sitä. Mm-hmm. Niin mieluummin sä muistat sen tilanteen silleen, että okei, toi tyyppi oli ihan kiva, toi jäbä oli ihan kiva, että se niin kuin, oli vaan, joo, hyvä päivä jatkoa, kun se, että joo, haista paska, vittu ämmä, meni nyt.
silleen, että haluutko kävellä, kun sä näet se tyypi kadulla, niin haluutko kävellä, ei tossa toi muu jakelma sanoi tälleen, ja sitten sä kävelet näin, että sua ei nähdä. Niin, mm. niin, on se vähän nihkeet. Se on tosi nihkeet. Mä haluan tähän loppuun, mä luin vähän listaa, että mitä kaikki teillä on oikein niin tulos tässä teidän podcastissa. Ja siellä oli tämmönen sana kuin pecking. Mm. Niin mitä se on? Mitä se tarkoittaa? Hei, sä oot lauta, Jonne, kyllä sä tiedät. Mutta on kertoa. Kysymys ehkä vähän enemmänkin meidän katsojille. Aivan. Et sä selität, ei, mutta se on jännä, koska kun me on tehty tätä, niin esimerkiksi meidän tuottaja ei tiennyt. Aika moni ei tiennyt. Nyymi. Mutta tiedätkö, kuka tiesi se termi? Jaakko Keso. Jaakko Keso. Jaakko tietää kaiken. Okay. Se on siis sitä, että nainen panee miestä. Yleensä niin kuin sidottavalla dildolla. Mulla joskus lapsuuden yksi kaveri käytti termiä kullivyöllä. Kullivyöllä. Mutta strap on dildolla. Nainen panee miestä. Meillä on siitä jaksoa. Eikö siihen peggingiin kuulu niin kuin kaikkea muutakin? Esimerkiksi just miehen anaalin hyväileminen, no, niin kuin tällaisia juttuja. No se on hyvä aloittaa sille, ettei heti tunge dildoa peppua. Että kyllä mä niin kuin suosittelen, että lähdetään niin kuin liukkarilla ja sormilla sinne ja sitä kautta. Mutta ehkä niin kuin, no ehkä niin kuin kapeana terminä se voi ajatella, että se on vaan sitä, että nainen panee dildolla miestä peppuun. Mm. Ja niin kuin usein niin kuin heterosuhteessa, että siihen ei tarvitse liittyä mitään niin kuin muuta. Että ehkä mä niin kuin raisin siihen, mutta siis toki siinä on niin kuin, kun miehen peppuun mennään, niin kyllä sieltä kannattaa tehdä kaikkea samalla kertaa, kun sinne pääsee. Olisahan toikin nyt kokemus. No niin, siinä on nyt sulle sitä uutta. Siis, nyt me löydettiin se. En mä tiedä, kuinka innostunut mä tästä oon, mutta toisaalta kyllähän se olisi semmoinen sulkahattu. Se tuntuu hyvältä. Oletko sä testannut? No siis kaikki nämä jaksot on niinku henkkoht jutuista, joo. Herran tähden. Mut toi, et laittaa itsensä tietyllä tavalla, en mä nyt sano haavoittuvaiseen, mutta avoimeen tilanteeseen. Ja sit jos joku esimerkiksi on silleen, onko toi tehnyt tolleen ja jotenkin yrittää sheimaa, niin silleen, että musta tuntuu, että kyllä sekin tyyppi haluaisi kokeilla sitä, kuka sheimaa tietyllä tavalla. Et ei ole vaan pokkaa. Ei ole vaan pokkaa sanoa, että haluaisi, vaan mieluummin se on helpompaa vaan olla silleen, että kaikki erilainen ei ole cool. Mm. Kaikki erilainen on vaan silleen, mitä helvettiä. Että hei, toi on tollanen. Niin silleen, että seksi on vaan jotenkin niin liian, mitä me puhuttiin tuossa aikaisemminkin, sellaista, että näin se pitää tehdä ja seuraavaksi tätä ja tätä ja tätä. Kaavamaista. Niin, kaavamaista on se oikea sana. Niin mä koen sen, että kaikki silleen kotiläksykuuntelijoille, olit sä nainen tai mies tai muun sukupuolinen, niin kaikki miettikää, mitä te tykkäätte tehdä seksissä. Mitä te haluaisitte, että teille tehdään seksissä. Ja jos te olette parisuhteessa, niin koittakaa, että te sanotte sen asian teidän puolisolle. Avaa sun suu. Mikä on pahin asia, mitä siinä voisi tapahtua? Loppupeleissä. Mikä on paras asia, mitä siinä voisi tapahtua, on se, että sä saat sitä, mitä sä pyydät. Ja eikö se olisi aika siistiä saada sitä, mitä sä haluat? Mm. Niin silleen, että mä suosittelen kaikille, että jos et uskalla sanoa suoraan, niin ees vähän vihjase siihen suuntaan. Mm. Mitä sä oot esimerkiksi näin, mitä sä oot mieltä tällaisesta seksin yhteydessä tai seksin aikana? Esimerkiksi sit, kun Aleksi haluaa kokeilla peggingiä, niin sä lähetät sille naiselle jakson hehkuseksipodcastissa, missä on peggingi, lähetät sen sille ja sitten osaa vaan, mitä mieltä. No, aika jännä juttu. Niin, kiinnostelisiko? Tolleen sä saat edettyä, että eihän sun suoraan tarvii sanoa, että mä haluaisin tätä, vaan sä voit vähän silleen vihjata. Eihän siis tollaiset ihmissuhdejutut ja seksiä, niin kuin tällainen pokailu, ei se ole sitä vaan, niin kuin puhuttiin, että mennään vaan, no niin, mennään paneen. Mm. Se on sama kuin puhutaan seksistä, että ei sen tarvitse mennä suoraan siihen asiaan, vaan voidaan puhua eka pienistä asioista, syödä pieniä paloja ja sitten niin kuin alkaa keskustelemaan siitä isosta kakusta, mistä sä haluut puhua ja mistä sun puoliso haluaa puhua. Ja se, että sä alat puhua jostain seksiin liittyvästä asiasta, niin se todennäköisesti ruokkii sitä, että se sun niin kuin kumppani, puoliso haluaa myös alkaa puhua ja se rohkaistuu puhua niistä, koska sä oot antanut sen esimerkin sillä, että näistä voi puhua. Pitäisikö tähän loppuun ottaa, että mitä tänään opeimme? Mitkä opit tästä jaksosta kannattaa jättää käteen? Mulla niin kuin ehkä päällimmäisenä on se, että käytä kumia ja lähesty ihmistä, äläkä pillua. Mm. Tosi hyvä. Mulla on, että puhu enemmän seksistä ja varmaan toi, että käytä kumia. Se on tosi tärkeä juttu. Tai Anne, mitä mieleen?
tilattaa kanava ja subscribe and like ja mitä muuta. Ei, siis tuli tosi hyvä keskustelu. Tämä tosi hyvä keskustelu. Saatiin ihan hyvää settiä aikaiseksi. Mä luulen, että tosi hyvää. Käykää tsekkaa Yle Areenasta. Hehku podcast löytyy sieltä. Yle Areena. Voi lataa myös sovelluksen puhelimeen ja sitä kautta helpommin. Ei tarvitse mennä nettiselaimen kautta. Kestää 15 sekuntia, kun lataat se sovelluksen. Niin ota haltuun. Kiitos Janne Teikäläiselle ja kiitos kaikille kuuntelijoille. Toivottavasti jotain jäi käteen. Kiitos. Ihan varmasti jäi. Tämä oli hyvä jakso. Ei mitään muuta kuin ensi viikko. Moi moi. Moro. Mikä kesi?